Terveisiä kahvitaululta. Tämä on video sinulle, mitä värianalyysi merkitsi minulle. Mulla oli viime syksynä tunne, että mä oon jumissa tietyissä väreissä ja mun vaatteet tuntui vähän tylsiltä ja tuntui siltä, että jotain potkua tähän on nyt saatava. Niinpä varasin ajan värianalyysiin Rahkolan Aijalle, Kauneuspalvelut Aijan Rahkolaan KY:hyn tuohon Kirkkopuiston kulmille ja istahdin penkkiin. Ja hyvin pian sen penkin istatamisen jälkeen mulle tuli tunne, että okei, nyt ollaan asian äärellä, tässä puhuu ammattilainen, jolla on suuri into ja palo väreihin ja joka haluaa tuoda sitä väri-ilosanomaa ihmisille. Aija on raudanluja ammattilainen. Hän on tehnyt värianalyysiä jo reilut 30 vuotta, joten tietää tasan tarkkaan, mistä puhutaan. No, analyysi tehtiin ja minä sain diagnoosin viileä kesä. Ja sain sitten mukaani 2 värikarttaa, joissa toisessa on neutraalit kantavat värit ja toiseen oli lyöty sitten sellaiset tehostevärit. Ja näistä mulla on ollut tosi iso apu. Varsinkin nyt kun on esimerkiksi keikoilla käyty, niin mä valitsen rohkeammin sitä tehosteväreistä asioita, jotka antaa mulle virtaa ja varmuutta. Esimerkiksi punainen. Käytän sitä nykyään aika paljon. Varsinkin kengissä ja eri asusteissa ja korviksissa. Saan siitä mätsäävän kokonaisuuden. Ja sitten jos mennään ihan arkiseen toimintaan, niin ensinnäkin minun vaatekaappi siistiytyi hurjasti. Sieltä poistui ne turhat, no ehkä käytän tätä joskus tuotteet, ja se tiivistyi ja kapseloitui. Siellä on kaikki toimivaa nykyään. Ja nyt sen värianalyysin jälkeen, kun mä oon ostanut vaatteita, niin ne eivät ole hutiostoksia, vaan ne korreloi ja täsmää ja toimii todella hyvin niiden jo olemassa olevien vaatteiden kanssa. Ja olipa tilanne ja tilaisuus ja meno tai tapahtuma mikä tahansa, niin mulla on hirveän helppo olo. Minä avaan kaappini, katson, aha, tällainen setti, ja sieltä on hirmu helppo lähteä kokoamaan semmoista toimivaa kokonaisuutta itse kuhunkin tilanteeseen. Joten, jos sinä siellä mietit, että olisiko värianalyysi minulle mitenkään hyödyllinen ja kannattaako mennä, niin minä vastaan sinulle, kyllä, se on hyödyllinen ja kyllä kannattaa mennä. Ja jos tuntuu, että sinä et välttämättä sitä tarvitsekaan, niin mietipä, jos mietit kuumeisesti, mitä minä ostan ihmiselle lahjaksi, jolla on jo kaikkea. Värianalyysi. Toimii aina. Kiitos kun katsoit videoa ja oikein mukavaa kevään odotusta. Moikka!